Tästä vielä puuttuu se nyt, että mä saisin tällä taskilla tuon visaken vielä, niin aa, että höllis. Yhden visaken on saanut. Mä en tiedä, onko se mulla lokissa muuten, näkyykö se. Sitten on mennyt aika kauan aikaa, kun mä sain sen. Onko se muuten tota... Niinkö se varmaan näkyy sitten tuo KPD-ski. Joo, näkyy. Nice, nice, nice. Taski down. Mikä seuraavaksi? Kelpais joku tommonen kevyt karkoala task? Karkoala taski olisiko, mä sanon. Ei vittu, en kyllä toista taskia jaks vetää Hellhoundin tai Cerberusta. Ei saatana. Ei. Ei. Skippaanko mä vai... Eikö mä normi Hellhoundilla? Good shit. Vai. Hyi helvekko. Ei ollenkaan kyllä. Aa, että. Tuo ihan oikeesti voisi olla vähän isompi kyllä. Vyrmejä! Varmaan juu. Ryyjyy. Hyi helvetti. Mulla on Hydralla 15 KC. Mä en oikein tykkää siitä. Niin voi pitää nähdä jäljellä. Aivopior. Yes. On yhden tota noin niin... Mulla näkyy loottapis 451 vorkattia. Ja toi, siellä näkyy tuo se skeletal visake, niin... Mulla on 700 KC, että se... No. Että se... Siitä on aikaa, kun mä sen osaan. Sen tiedän, että se ei ollut viimeiseen 200 tappoon kyllä. Eikä kyllä 300, että... Sen verta tiiä. Laitetaan muuten loottapi päälle. Miksei? Jostain. Ujua. Nice. Nice loot. Ha, se oli nopee. Jes taas. Minuutti 20. No ei se nyt niin nopee ollut, mitä mä luulin, mutta... Ei huono! Ai, no, no, no. Nyt oli ihan vaikka, tuli ihan helvetin clean tää aloitus tähän. Nice. Katos, paljon tuli tälle Inville lootia. Yli... Tota... Ajatuspiero, katko. Se kun viime Invi oli 500, kun nyt menee ihan varmasti yli milliin jo sitten. Jaa, nice. Kaksi trippiä vetänyt workout ja milli tullut yli jo rahaa sillä. Tietysti miinustettuna ne on kaikki kulut, mutta kumminkin. Ui! Nice! Sainko mä oikeesti normaalin onkat safari? Vrp. Ei onneksi yhtään rare. Kehkeh. Nice. Toh! Back to back! Nice! Ei vielä battle staffei. Juma. Vittu mitä biisee. Taas skirtti. Nice. Aha. Nice. Nyt oli vähän vitu hyvä troppi vai? Kuvitteleko vaan? Tämäkin pitäisi ihan oikeesti opetella joskus tähän huukuspalkki. Se vitun 6-hour loki! Mä unohdin täysin! Ei näin! Oh no! Kyllä mä sen skippa nyt, ei jaksa. Black Dragons, juu! KPD time! En kommentoi. Jotenkin olisi nyt semmonen kiva fiilis vetää karkoilee. Jaa. Niin aina. Eiku, mitä vittua tonne.
Eikö mä oon niin taas hukas tän jutun kanssa täällä kyllä, että oi jestas sentään. Ja muun joka taas kiinni, mikäs tässä nimenomaan. Kuroski taas kyllä yksi ja parhaimpia. Niin kun, niin no tai paras tyyli. Alkulevun Slayer taskeja. En mene tekee farkeampia, hyi helvetti. Ei oikee. Ei lähe. Eiki. Ei vittu, siellä on se. Inferno, juu. Hyvä, kun saa serperuksen alas, niin sitten pitäisi mennä Infernoon. Ei. Ei voi. No sentään aloitetaan ainakin hyvillä tropeilla, että se niinku... positiivista tässä. Oh, nice. Back to back. Ois tullu... Rimsit mieluummin. Se oli... 7 tapon trippi. Ei huono ollenkaan. Mä unohdin ottaa pre-bottuja mukaan. Voi vittu! No! God damn. Ei ihmekään, kun oli niin paljon, että vaan foodiin. Saatana. Olis nyt ollu se... primokristalli tuossa. Mä kerkeen syömään niin helvetisti. Taas tuo vitun krrrr. Nyt on kyllä kaikki maailman voimat mua vastaan. Ei estäs. Eikä kristallia. The dream? Oh. Just kerkesin sanoa. Mm-hmm. Juma, torsta on siinä. Hei. Oi, ni... Jo taas runa kaksoo. Turvallisuus syystä juodaan nyt parempaa. Tää näyttää niin huonolta tää mun touhu tällä hetkellä, että... Pakko. Milloin tulee grrr? Eikö? Ah. Jee!